Tervetuloa Emma Kala viralliseen haastatteluun. Mitkä tunnelmat tällä hetkellä? Hyvät ja vähän jännittyneet. Joo, hauskat. Jänskättää. Heti alkuun pitää sanoa, että teillä on upea tyyli tänään kaikilla. Tiesittekö heti, mitä laittaa päälle? Vähän piti miettiä. Kyllä mulla ainakin oli kauhea vetvaus ja kaikkien kavereiden kaapit käyty läpi. Joo, no vaan lainasi frendiä. Mitä te odotatte eniten tältä illalta? No varmaan päästä näkemään ihmisiä. Tai silleen moikkaa frendejä. Joo. Silleen. Kiva, että on jotain pitkästä aikaa. Joo. Ja. Tämä taitaa olla meille kaikille ensimmäinen kerta, kun me ollaan niin kuin mukana tällaisissa jutuissa, niin kyllä mä ainakin venaan ihan silleen, että näkee vähän minkälaista täällä on. Mm. Sanokaa tähän loppuun vielä illan tunnelmat yhdellä sanalla. Mm. Kutkuttava. Kihelmöivä. Ylpeä. Kiitos haastattelusta ja kutkuttavaa, kihelmöivää ja ylpeitä iltaa teille kaikille. Kiitos paljon.